pitäisikö mennä KFC:n safkaamaan? En tiedä, McDonald's on melko paskaa kuitenkin vaan. Mutta eroaako KFC McDonald'sin paskasta? En tiedä, mutta molemmissa on sokeria, suolaa ja kaikkea hyvää. Nyt mä kuolaan. Yeah. Voi hitsit. Ajoin taas päin punaisia. Retard Vera is back. Tiedätkö mitä? En minäkään tiedä. Maassa on paskaa ja paska on tiellä. Hei, mitä sinä Volvo-kuski tulet siihen? Minulla on Mersu ja se on parempi kuin sinun paska Volvosi. Haista paska. On mukava puhua sulle suomea, koska tiedän, että olet niin vittu tyhmä, et et ymmärrä muuta kuin englantia. Yeah. In 400 meters, turn right. A cappellana. Viime kerran kun kävin minä salilla, salin omistaja tuli sanomaan mulle, että sulla täytyy olla kengät jalassa. Sanoin sille, että mitä helvetin vittua tämä on. Miksi en saa olla avojalon, jos tahdon? In 300 meters, at the roundabout, take the third exit and stay on Almond Bree Road. Mitä sinä tiedät, en minäkään tiedä. Mulla on jalat maassa ja mietään vielä. Mitä vielä, mitä vielä? In 100 meters. Kattokaa nyt, miten Mersu kiihtyy. Se on helvetin kova auto. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Ei ikinä. Mun Mersu on 92 ja sillä ei oo iällä väliä. Iällä ei oo väliä. Iällä ei oo väliä. Iällä ei oo väliä. Sanoin sille 12-vuotiaille tytöllekään, että iällä ei oo väliä. Kaikki kattoo meikään niinku vitun kovaa jätkää. Mulla on lasit päässä ja pipo jäässä. Ei vaan se olikin toisinpäin. Ei sillä väliä meillä menee. Ehkä mä pysyn vaan näissä Mersun räpissä. Sitten meikällä pystyy pää pysymään perässä. Mutta ei kuitenkaan. Meikä on aivan vitun jäässä. Aivan niin kuin ois pipo päässä. Ei kun oho, niinhän se olikin. Mistähän se kertoo? Onko meikä joku vitun pipo pää? Polta kannabis sätkää. Pitäisikö meidän Anneli lähteä nussimaan? Mulla on viikonloppuna 6 pupu Jussia housussa, jotka tahtovat sinua. Me voidaan lemme leikkiä, leikkiä. Sitten tulee ehkä 6 lasta. Mulla tuli jo ensimmäinen lapsi 7-vuotiaana. Pidin kädestä kiinni yhtä jenniä. Se tuli raskaaksi. Se tuli raskaaksi. Ymmärrät varmaan, miten kovaa pakka 7-vuotiaalle on tulla raskaaksi, ei kun isäksi. Kun itse on vasta pikku lapsi, ja silti pitäis pitää huolta pienemmästä vaksi. Ei hyvänen aika, se oli rankkaa aikaa. Ei millään ole mitään väliä. Ei millään ole mitään väliä. Ei millään ole mitään väliä. Ainut millä on väliä on sillä pääsitkö Anneliaa nussimaan ja vähän vetämään kaljaa. Pitämään hauskaa, koska millä muulla ei oo väliä. Millä muulla ei oo väliä, kun sillä vaan, että sulla on hauskaa. Etkä silti tee muiden oloja epähauskaksi. Se on tärkeä kanssa, koska se ootte ihan samanlaisia kaksi. Kaksi ihmistä oman pään kopa sisällä matkan päällä. Ei millä ole mitään väliä. Lopulta kuitenkin kuolee ja sillä ei ole väliä. Kukaan ei tule sua 1000 vuoden päästä muistamaan, paitsi joku historioitsija. Ei sillä ole mitään väliä. Maassa on rauhaa silloin kun on rauhaa. Eikä silläkään ole mitään väliä, mutta rauha on aina parempi kuin sota. Koska
ollaanhan me kaikki hyvien puolella. Meikähän vois tähän loppuun heittää perushuoraamiskommentit, että kommentoikaa tuohon alas, että mitä olette mieltä, pitäisikö mun tehdä jatkossakin tämmösiä videoita? Mua oikeesti kiinnostaa tietää. Ja muistakaa tottakai tilata kanava, jos ei ole vielä kanava hallussa, ja peukuttakaa. Aivan mahtavaa päivänjatkoa teille. Se on moro. Ja nähdään seuraavassa videossa. Mutta mä en tuu tekemään sitä, joten mä sanon vaan moro. Voiskohan tästä tulla semmonen perjantai-ritari-räpätyks, et se on aika vitun kovaa tiukkaa settiä paskaa, jee, yeah, heittää vaan ihan mitään, jee. Yeah. Jee. Yeah. Siitä voisi tulla melko kova formaatti, koska meikäläinen pystyy rokkaamaan aivan itsekseen. Rokkaamaan aivan itsekseen. Kun heitän riimi, se on tiukka kuin siili. Jokainen tietää, meikä on kova kuin kiili. Ritarin perjantai-räpäytykset. Mikä tykkää tosta?